Aloituskiekon tässä Helsingin IFK:n isännöimässä ottelussa pudottaa IFK-legenda Matti Hagman, joka näyttää vielä, että tosimies ei mamiksia tarvitse. Ottelun alku on hieman hermostunutta, eikä todellisilla maalipaikoilla herkutella, mutta avauserän puolivälissä räjähtää. Eros Somervuori haistaa, että ulkojäällä kannattaa kokeilla vähän kauempaankin, ja yllättävä veto sujattaa jokerivahti Eero Kilpeläisen selän taakse. Torstain Blues-ottelussa tehot 1+1 nakuttaneen Somervuoren kaukovetoon syöttöpinnat Toni Söderholmille. Lumisade lakkasi avauserän lopussa ja siitä johtuen toinen erä päästään aloittamaan peilikirkkaalla jäällä ihanneolosuhteissa. Söderholm on viedä erän alkupuolella IFK:n jo 2-0 johtoon, mutta kädet jäätyvät, ehkä ihan kirjaimellisestikin ratkaisevalla hetkellä. Piirteisesti pelannut Söderholm saalistaa illan toisen tehopisteensä ajassa 30-45. Söderholm heittää kiekon maalille, Sim Liivik hämmentää maalin edessä ansiokkaasti ja lopulta Robert Nyholm iskee IFK:n 2-0 johtoon. Viime vuoden talviklassikon hävinnyt Jokerit aloittaa taka-ajonsa, kun se pääsee pyörittämään erän toista ylivoimaansa. Jokerit tehtiin olla YV:llä vain 7 sekuntia ennen 1-2 kavennusta. Teemu Eronen ampuu viivalta ja Teuvo Teräväinen iskee irtokiekon ohi IFK-molari Dennis Enrasin. 17-vuotias Teräväinen jatkaa samalla nuorten pelaajien dominointia talviklassikossa. Viime vuonnahan pääosan Olympiastadionilla varasti kaksikko Pulkkinen Granlund. Enempää osumia ei toisessa erässä nähdä, ja niin pelaajat luistelevat sisätiloihin IFK:n 2-1 johdossa. Päätöserässä olosuhteet muuttuvat jälleen haastaviksi lumisateen takia. Se ei kuitenkaan Jokerien menoa hidasta, sillä vieraat nousevat tasoihin alivoimalla. Jani Rita vääntää kulmassa ja löytää maalinkulmalle yksin jätetyn Jarkko Ruudun. Peli on 2-2. Kevät on selvästi lähestymässä, sillä Ruutu on nyt onnistunut maalinteossa 3 perättäisessä ottelussa. Talviklassikon 34 000 katsojaa saavat kiekkoviihdettä koko rahan edestä, sillä ottelu venyy lopulta aina voittomalikisaan asti. Rankkareiden vetämisen vaikeutta lisää se, että kenttää ei ole jäädytetty kolmannen erän jälkeen. Kisan ensimmäinen vetäjä Virtanen tietää, että kynäily ei kannata. Terävä veto ja kiekko verkkoon. Seuraavana vuoroon Janne Lahti, jolla on alusta asti suuria vaikeuksia. Ei maalia. Sitten vauhtiin pääsee hurjan kannustuksen saattelemana Mikael Granlund. Kilpeläinen aavistaa kuitenkin Granlundin veivit ja niin IFK on edelleen vain 1 maalin johdossa. Kun Jokerien tuoreimman vahvistuksen Ross Lupassakin veto kilpistyy Enrasiin, IFK:n Kimmo Kuhdalla on mahdollisuus nousta talviklassikon sankariksi. Kuhta ei kuitenkaan maaliteossa onnistu. Jokerien Jarkko Ruudun on viimeisenä vetäjänä pakko onnistua. Kovat buuaukset ei teräshermoista Ruutua lannista ja niin rankkarikisa venyy kerrasta poikki vaiheeseen. Kerrasta poikki vaiheen aloittaa Lahti, joka pääsee kokeilemaan toista kertaa tuloksetta. 2 pistettä ja stadin herruus menee lopulta IFK:lle. Siitä pitää huolen toisen kerran tässä kisassa onnistuva Petteri Virtanen.